Wiki on hyvin monipuolinen aktiviteetti. Oppilas voi luoda sillä oman Wikipedian, jota opettaja voi sitten arvioida, tai koko luokka voi yhdessä luoda isomman Wikipedian jostain tietystä aiheesta. Sitä käytetään näin. Lisätään aktiviteetti ja Wiki. Annamme Wikille nimen, kuvauksen ja määrittelemme alkusivun. Ja tämän jälkeen voimme ruveta täyttämään. Ja aloitamme tästä ensimmäisestä sivusta. Wiki aukeaa siis tälle ensimmäiselle sivulle, joka voi olla sisällysluettelo tai johdantoteksti. Kun haluamme luoda useamman sivun, teemme sen tällä tavalla. Tekstiin lisäämme nämä merkit. Eli kaksoishakasulut. Ja tämän jälkeen tallennamme. Ja nyt seuraava oppilas voi valita jonkun näistä punaisista linkeistä. Ja kun klikkaamme näitä, aukeaa uusi Saves-sivu. Ja tässä voimme taas kirjoittaa lisää lajista Saves. Ja jos haluamme linkittää täältä, voimme palata alkusivulle. Sivuja voi kuka tahansa muokata. Ja sivuja voi myös kommentoida. Voimme tarkastella historiikkia ja näemme, kuka on muokannut juuri tätä sivua.